Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet postikohusta ja Rinteen hallituksen, tai no entisen Rinteen hallituksen viimeisimmistä käänteistä. Tätä tarinaa olisi hiton paljon perkailtavaksi ja osaan siitä tarinasta voi käydä vaikka täältä Liberan sivulta katsomassa. Mä teen tästä jonkinlaisen yhteenvedon, mitä viime aikoina on tapahtunut, mutta mennään tähän itse asiaan. Tässä on oikeastaan kolme pientä isoa juttua, jotka mun mielestä on noteraamisen arvoisia ja edelleen vielä aika lailla vailla vastauksia hallituksen puolelta. Ensimmäinen juttu oli se, että omistajaohjausministeri Sirpa Paatero ja pääministeri tai silloinen pääministeri Antti Rinne vakuutti jossain vaiheessa kiven kovaa, että heillä ei ole minkäänlaista roolia työmarkkinajärjestöjen välisten neuvottelujen ohjaajana, saati, että he olisivat jotenkin painostaneet valtioyhtiötä toimimaan jollain tietyllä tavalla ohi sen tyypillisen valtio-ohjausprotokolla. Ja kuinka sitten kävikään, niin kun postikiistan sovitteluryhmää ruvettiin rakentamaan, niin myöhemmin kävi ilmi, että Antti Rinne oli itse ehdottanut runkoa tälle sovitteluryhmälle, ja siellä oli tietenkin näitä vanhoja työmarkkinajärjestöjen patuja. Ja sitten Paatero totesi, että tämä ryhmän koostumus oli lähtökohtaisesti postin ja paun tahto, mikä viittaisi siihen, että pääministeri on kysynyt paulta esimerkiksi, että keitä he haluaisivat sinne neuvottelupöytään ja ruvennut sitten järjestämään tätä asiaa, mikä on tietenkin todella huonoa hallintoa kaikin puoli. No sitten toinen viite oli se, että kun tämä työryhmä saatiin kasaan ja neuvotteluihin päästiin, niin Yle Uutisesta kävi ilmi, että Rinteen ja Paateron valtiosihteerit Raimo Luoma ja Valtteri Aaltonen oli läsnä tässä neuvottelussa. Ja jos valtio-ohjaajalla olisi tässä tilanteessa semmoinen rooli, kun sillä mun mielestä ehkä pitäisi olla, niin herää kysymys, että miksi nämä herrat ylipäätään oli täällä näitä neuvotteluja valvomassa. Koska, no, niin kuin Antti Rinne viime hallituskaudella sanoi, että jos hallitus puuttuu tai eduskunta puuttuu työmarkkinajärjestöjen keskisiin juttuihin, niin syntyy vain sutta ja sekundaa, ja tässä sitä sutta ja sekundaa ollaan nyt sitten tekemässä. No sitten kuuluu myös semmoisia pieniä kaikuja, että Paula olisi ollut suora yhteys pääministeri esikuntaa, ja tämän Iltalehden tietojen mukaan Pau olisi sunnuntain teissä neuvotteluissa valtakunnan sovittelijan luona ilmoittanut, että valtio-omistaja on luvannut Paulle, että pakettilajittelu siirretään takaisin Paun työehtosopimuksen piiriin. Ja tämän kohun aikana aika iso osa näistä, väittäisin, että käytännössä 100% näistä huhuista osoittautuu joko muutaman tunnin tai muutaman päivän viiveellä todeksi, joten mun on vaikea ajatella, että tämäkään huhu olisi mitenkään täysin vailla pohjaa. Ja tämä kertoisi paljon siitä, että valtio-omistaja, eli tällä kertaa Antti Rinne ja Sirpa Paatero olisi hyvin avoimesti asettuneet työntekijäliiton puolelle tässä asiassa, mikä on täysin moraalisesti väärin ja myös kaikkia omistajaohjauksen periaatteita vastaan. No, sitten näistä tarinoista alkoi kuulua niin paljon ristiriitaisia tietoja, että jossain vaiheessa omistajaohjaaja Paatero tai omistajaohjausministeri Paatero ja pääministeri Rinne ajautui umpikujaan ja Rinteen täytyy ruveta tekemään peliliikkeitä. Ja niin kuin ilmi kävi, niin Rinne heitti Paateron susille tai toisin sanoen työns bussin alle. Ja tässä haastattelussa tai tässä pääministerin tiedotustilaisuudessa niin Rinnehän ei ottanut omalle kontolleen yhtään mitään vikaa. Hänessä ei ollut mitään vikaa. Kaikki vika oli postissa. Posti oli tehnyt väärin. Paatero ei ollut noudattanut käskyjä ja mitä kaikkea. Ja Paatero päässyt maksamaan tätä laskua siitäkin huolimatta, että se oli nimenomaan Antti Rinne, joka kussakin vaiheessa ohjasi tätä katastrofia takapenkiltä ja huuteli käskyjä, huuteli neuvoja, kertoi milloin Paateron tienne mitäkin. No mennään niihin. Tämä nyt oli aluksikin niin hyvin tahditonta tässä Antti Rinteen tiedotustilaisuudessa, että hän sanoi, että kysyin Paaterolta, haluaako hän erota.
Ja tämähän on tämmöinen siis kiertoilmaus sille, että Paatero joko eroaa tai hänet erotetaan. Ja tähän tämmöiseen kysymykseen ei poliittisessa todellisuudessa ole käytännössä kuin yksi vastaus. Että ei se nyt niin kauhean ehkä jalomielistä ollut, niin kuin olisi voinut ajatella. No sitten rupesi käymään ilmi, että alun perinkin oli paljon niin kuin kränää siitä, että onko hallitus ylipäätään tiennyt tästä liikkeen luovutuksen ja työehtosopimuksen muuttumisen ajankohdasta. Ja jossain vaiheessa hallitus kielsi sitä kovastikin. Mun mielestä se oli niin kuin marraskuun aikaa. Ja sitten kuitenkin niin kuin rupesi käymään ilmi, koska internet ei unoha, niin alkuperäisesti oli niin kuin täysin selvää, että hallituksella oli tieto siitä, mitä on tapahtumassa. Ja kun Rinteen mukaan siis tämä siirto toteutettiin ilman, että hallitus tiesi siitä konkreettisesta päätöksestä, niin Sirpa Paatero sitten kuitenkin myös tienneensä myöhemmin, että tästä teemasta oli keskusteltu. Ja tämä oli just tätä, niin kuin, mitä Rinne häselsi siinä omistajaohjausministerin vierellä ja oikeastaan sieltä takapenkiltä. Että nyt sitten Rinne kertoi taas myöhemmin, että Paatero kielsi pakettilajittelijoiden siirron, mutta Posti teki sen silti. Eli nyt syy oli sitten Postin. Ja no kuinka kävikään, Postilta vastattiin, että ei tietenkään ole menetelty tällä tavalla, vaan omistajaohjaaja on pidetty hyvin ajan tasalla. Ja samoin valtioneuvoston kanslian omistajaohjausosaston osastopäällikkö puolsi Postia tässä jutussa, ja Rinteen tarina alkoi näyttää entistä epäuskottavammalta. No sitten, tämä oli tässä jossain välissä, mutta sitten taas Rinne niin kuin kertoi muille, että mitä Paatero oli tehnyt tai oli jättänyt tekemättä, vaikka totta kai se olisi ollut itse Paateron asia kertoa, että mitä on tapahtunut. Ja tällöin Antti Rinne oli sitten sitä mieltä, että Paatero ei ole hyväksynyt tätä siirtoa ja että Posti olisi yllättänyt, mutta niin kuin käytiin niin läpi, niin asiat on mennyt aivan protokollan mukaisesti. Tämä on ollut täysin hallituksen kämmäilyä, että tämä asia meni tällä tavalla. Ja oikeastaan viimeinen niitti tähän oli se, että media kävi vähän läpi siitä, miten hallitus on vastannut kirjallisiin kysymyksiin syyskuun aikana. Ja silloin on ollut ihan täysin selvää Paateron tästä kirjallisesta vastauksesta. Siis käy ilmi täysin selvästi, että kyllä hallitus on ollut täysin tietoinen siitä, että nämä 700 lajittelijaa tulee siirtymään toisen työehtosopimuksen piiriin. Toki päivämäärä tässä on eri, mutta sillä päivämäärällä ei sinänsä ole mitään merkitystä, koska jossain vaiheessa käydään tämä nyt vielä läpi. Tässä on ihan siis tismalleen sama homma. Eletään 11. päivä syyskuuta ja pääministeri Rinne väläyttää ratkaisuksi tuntuvaa kertakorvausta työntekijöille, jotka on siirtymässä heikomman työehtosopimuksen tai pienipalkkaisemman työehtosopimuksen piiriin. Hallitus on tiennyt koko ajan, mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja maaliskuun aikana tapahtui jotakin ihmeellistä, koska yhtäkkiä hallitus rupesikin kieltämään, että he ei ole tiennyt tätä, Posti on ruvennut vetämään jotakin omaa linjaa sooloilleen. Ja mun veikkaus on se, että ammattiyhdistysliikkeestä Antti Rinteen vanhat kaverit on soitellut vähän niin kuin, että yo, what up bro, että eikö me puhuttu silloin, kun näitä sun vaalirahoituksia sumplittiin, että te ette rupia tämmöiseen, että valtioyhtiössä ei ruveta siirtelen porukkaa heikompiin tesseihin, eikä työmarkkinoilla tulla tekemään mitään tämmöisiä työntekijöiden niin sanotusti asemaa heikentäviä päätöksiä. Ja silloin Antti Rinteellä on mennyt sisu kaulaan ja on ruvennut jonkinlainen selittely. Ja tämä oli, niin kuin tässä vaiheessa tämä oli vielä täysin pelastettavissa oleva keissi. Jos Paatero olisi vaan sanonut tuolla marraskuun alussa vaikka tai marraskuun puolessa välissä, että hei, nyt on käynyt tämmöinen käpy, että me luultiin, että tämä siirto tapahtuu vasta marraskuussa, eikä jo syyskuussa, niin ok, välikysymys olisi tullut, mutta ei Paatero ei olisi menettänyt ministerin pestiään siinä, eikä hallitus varsinkaan olisi kaatunut. Ja nyt jostain täysin käsittämättömästä syystä tälle selittelylinjalle ja peittelylinjalle lähettiin, ja se kostautui niin, että kaikki nämä valheet jossain vaiheessa lävähti auki ja osoittautui nimenomaan valheeksi. Ja no, Paatero maksoi siitä
siitä tuota ensihinna ja sen jälkeen tuota Rinne maksoi siitä hinnan. Ja Rinne on nyt eronnut pääministerin pestistään ja hallitus on teknisesti ottaen kaatunut. Nyt protokollan mukaisesti mennään niin, että hallitus muodostetaan uudestaan uusien hallitusneuvottelujen kautta ja näyttää siltä, että nyt no, entiset hallituspuolueet haluaa kovasti jatkaa tuota yhteistyössä, mutta vähän niin kuin uskomattomana kirsikkana kakun päällä on nyt se, että Antti Rinne on joutunut irtisanoutuun pääministeriydestään, koska hänellä ei ole luottoa muilta hallituspuolueilta, no ainakaan keskustalta. Ja oli ilmiselvää, että jos Antti Rinne ei itse irtisanoudu niin tai luovu pääministeriydestä, niin keskusta tulee tekemään johtopäätökset ja kaatamaan sen välikysymysäänestyksessä. No nyt kun tämä epäluottamus Antti Rinnettä kohtaan on saatu käsiteltyä ja Antti Rinne ei ole enää pääministeri, niin nyt ollaan menossa tilanteeseen, jossa Antti Rinne SDPn puheenjohtajana tulee johtamaan tätä SDPn hallitusneuvotteluryhmää. Eli epäluottamuslauseen saanut entinen pääministeri tulee muodostamaan uuden hallituksen, eikä tule olemaan sen pääministeri. Mikä on täysin käsittämätöntä, että ehkä yhteenvetona voidaan sanoa, että uusi hallitus on nyt istunut 6 kuukautta. Me ollaan saatu nootit Euroopan tai EU-komissiolta huonosta taloudenpidosta, IMF:ltä huonosta taloudenpidosta. Kaikki valtiovarainministeriön ennusteet näyttää, että työllisyystavoitetta ei tulla hallituksen keinoilla saavuttaa. Velkaantuminen kasvaa, kestävyysvaje kasvaa, julkisen talouden kestävyys heikkenee. Ja nyt tuli vielä tämä uusimman budjettiesityksen vaikutukset, jossa 5000 työpaikkaa lähtee ja tämä on, niin kuin, tämä on aivan käsittämätön katastrofi, mutta ei me voida muuta kuin ottaa tiukasti tuolin käsinojista kiinni ja nauttia kyyvistä. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta tämä nyt oli tämmöinen nopea pikku juttu. Mun mielestä tässä on niin kuin kolme niin kuin selkeää asiaa, eli Rinne ja Paatero on puuttunut nähdäkseni todistettavalossa valossa työmarkkinajärjestöjen toimintaa ja ohjannut protokollan vastaisesti valtioyhtiötä. Ja silloin kun valtioyhtiötä ohjataan väärin, eli protokollan vastaisesti, niin se tarkoittaa sitä, että meidän veronmaksajien omaisuutta hoidetaan huonosti. Eli me otetaan takkiin ja nyt tämä edunsaaja olisi ollut sitten työmarkkinajärjestöt tai työnantajaliitot, mikä on aivan täysin käsittämätöntä, mutta toki Rinteellä ja Demareilla on vahva AY-tausta. No sitten tässä oli tämä, että Rinne työsi Paateron bussi alle, vaikka Paatero ei oikeastaan edes ollut syyllinen tähän koko hommaan, vaan Rinne itse nimenomaan sähläs jatkuvasti alusta loppuun. Ja sitten se vielä se mielenkiintoisin kysymys, eli että miksi hallituksen linja tästä asiasta muuttui täysin yllättäen marraskuun aikana, vaikka tästä koko hommasta olisi päästy kuivin jaloin, kun olisi vaan myönnetty, että no ei luettu niitä papereita tarpeeksi hyvin tai että ei ymmärretty, mitä ollaan tekemässä. Mutta ilmeisesti nämä AY-juntturat on veillyt naruista ja demarit tunnetusti saa roimasti vaalitukea AY-liikkeeltä ja esimerkiksi saivat nuo työntekijäliitot, siis perustetaan Vapaiden valtakunta kampanjan, joka keräsi jonkun 1,4 miljoonaa euroa ja käytännössä koko kampanja seisoi Vasemmistoliiton ja SDPn kansanedustajaehdokkaiden takana. Tälleen tämä piiripieni pyörii täällä Suomessa ja toivottavasti tämä hegemonia ja epäterve korruptio saadaan joskus murrettua. Mutta ei mulla tainnut tässä tämän enempää olla. Me palataan asiaan myöhemmin. Se on moro.